Miksi meidän piti tulla tänne asti? Se tyyppi netissä sanoo, että tää on Suomen kummitelluimpia hautausmaita. Siis sehän lähetti sulle itse sen EVP, mikä me kuunneltiin. Joo, mut... Oi helvetti, mä säikähdin. Joo, niin mäkin. Etsitään nyt nopeasti se kivi, että me päästään nauhoittaa CVP ja päästään hemmettiin täältä. No jos etsitään se sama hauta, mikä sillä miehellä on siinä kasetilla. Mä muistan, se sanoo sen äijän nimen siinä. Se oli joku Jali Alatalo, Aarnio. Kuitenkin. Asukas. Jari Asukas. Se oli. Toi se on. Joo, niin muuten onkin. Onpas siinä karmivan näköinen hauta. Haluatko sä kysyä siltä? Joo, oota. Mä otan nauhurin laukusta. Herra Asukas, oletteko siirtyneet tuon puoleiseen vai oletteko te kummitus? Minä sain uuden nauhurin.